Panta Valmis. Tanssi sitten Pekkin Espoolien 70 äänisuunnittelu. Kuljetuspaino on ollut tänään 79,5 kiloa. Eli tässä mennään nyt sarjaa sitten 79,5, anteeksi. Mennään sarjaa 80-90 kiloa. Siinä on useampi sarja tässä samassa ryhmässä. Kolme painosta syntyy, siinä oli ainakin reikas alaslasku, sinne ei paljon jarrua painettu. Ja Vesa Antikainen 140 kiloa vuoroon, nyt päivätön valmistautuu ja sitten tulee ilmeisesti Jaana Simonen, Marja Pelkoski ja niin edespäin. Vesa Antikainen on ammatiltaan sotilas ja IVH Sport. Ilmoitettu tänne Valkealasta tulee Vesa ja täällä meillä kaiken näköisissä kilpailuissa mukana ihan normaali penkkipunneruskilpailussakin on Jussi Pekka Reissä ja niin poispäin. Ja 140 kiloa Vesan aloituspaino. Ja oma paino on ollut 79,50 ja takko on valmis. Ja jos mä unohdan sen kilpailijat sen Jussin käden, niin menkää vaan siihen, Jussi komentaa kyllä teidät siihen penkkiin, ettei ole turhaa odottelua. Ja sitten Vesa kunnon keskittyminen ja aloituspaino ylös. Vesa osallistuu tänään myös joukkueen kilpailuun. Varmasti vaan! Ja mennään sarjaa tosiaan 80-90 kiloa, jossa mukana Tamminen, Repo Artikainen ja Päivi. Ja Vesa kunnettaa näin. Ja se on kolme valkoista, ja Vesa. Ja sitten vuorollakin Päiväke. Sen jälkeen täällä mä oon ensimmäisen kierroksensa tehnyt. Ja todella huolehditaan ne korotukset ajoissa. Ja sitten mies, joka pitää kilpailullisesta, joka pitää kilpailullisesta lopella. Aina kun ei ole soitettu kirkasen, niin sanon kyllä, että lopella on saattu, mutta mitä sitten muu? No, pian kirppa tehtyä. Tänään osallistuu kuitenkin myös Pirramman joukkoissa sotilaspenkkiin joukkojen kilpailu. Ja tanko on valmis. Ja valmistautuu sitten Simone Perrakoski. Se on helppoa. Ja korotuksia kimittä 145 oli tämä paino. Ja sitten jatketaan. Jonna Simonen vuoroon. 57,5 kiloa. Ja sitten miehet tarkkana siellä. Vielä koski rytti, niin nämä on 6 koski rytti, niin nämä nainen 6 rekoa Tamminen Artikainen järjestössä mennään. Meillä on kuitenkin paikoteltä vissiin, paikoteltä korvus. Niin ottaa 155. Eli onneksi Simonen tarkasti 80 sekunnin Jonna ja tanko on valmis. Tosiaan menkää siihen penkkiin, jos näette sen Jussin komennon ja jos käskyt sieltä, ei tarvitse odotella, ettei sen takia nosto pieleen. Sukuvoima 2000 Raumalta. Jonna Simonen, sukuvoima väkeä näkee kilpailussa ympäri Suomen. Tällä kertaa Jonnalle 50 kiloa tullut onneksi puhtaasti, että se on hyvä tavoitella, nyt tulee 3 punasta. Ja sitten Perrakoski 65 kiloa. Nyt nämä lähtee valmistautumaan.
ja naisilla harrastetaan kaksi sarjaa. Alle ja yli 65 kiloa tanko on valmis. Ja siinä nyt sitten Merja Mykkinen tehnyt jonkunnäköisen kaulan. Marja Perrakoskeen nähden. Ja Jonna Simonen yksin tuossa alle 65 kilosissa. Nosta! Nyt ei tuomarit anna enää arvoa 2-1, pitää muistaa pysäyttää siellä rinnalla näkyvästi. Myttinen vuoroon. Merjalle 100 kiloa. Kyllähän se tuomo on lipsauttanut itse, kun tässä vähän kaipaan sitä apua, että muistaa se kaikki ennätykset. Se on muistanut, että vielä ei olla tässä Merjan tapauksessa Suomen ennätyksessä. Se on muistaakseni 102,5, tosin se on Merjan nimissä. Jos mä olis nähnyt tätä niin monta kertaa, niin mä ihmettelisin. Mutta tää on hyvästä päivästä kiinni. Koska! Näin, on joo. Merja Mykkinen, 58 syntynyt. Ja sitten Mika Hämäläinen, sama paino. Ja kutoseen tulee sitten neljä korkeus. Toni Kuusi, Tarjepo, Anssi Tamminen valmistautuu. Tanko on laus. Mika Hämäläinen, Kurkijärvi. Minä henkilökohtainen ennätys, Pauli, paino. Pitää kuunnella se alkukomento sieltä. Voimaahan siinä oli, pannaan lisää vähän seuraavaa ja otetaan se ylös sitten ihan virallisesti. Saat tässä pyörii tänään, eli päätuomarina tänään. Juhani Tyy Äijä. Toisena sivutuomarina Tapani Mietty. Ja sitten mies, joka ei suinkaan ole paitaansa väärinpäin. Pekka Kiian mies. Mikä loppuu vaikka? Niin sitten voi laittaa tällä pärjää toisen vaiheessa. Ja täällä kolmen pöydän takana on sitten Pekka Knihti ja Jyrki Syväniemi. Ja kilpailu on sitten tavallaan kokonaan hallinnoittu. Luomo tällä karkaa. Tuomo Jumukoppa tuomo tälle näin kuvattamaan ihan virallisesti. Vaikka sun kaikki melkein tuntee ja nähnyt Veikkupurissa, olet kuitenkin tullut tänne Rovaniemeltä asti. Matka on ollut tykkä ja vaihe rikas, kertoo Tuomo. Ja mä olen Markku Savolainen, Kope Koivo ja kuntotiimin puheenjohtaja. Äskeiset pienet tempurnaukset johtu siitä, että siihen meidän sotilaspekkijoukkoiseen tuo piti paljon dramatiikkaa, että meidän on mutta nyt me siirrytään ihan tosiseikkoihin. Ja Jonna Simonen lähtee vuoroon, onko tanko on rautaa 50 kiloa. Tuomo heitus tänne, niin saadaan tää homma pelaa niin kuin tää kuuluu. Todellakin vuoro Jonna Simonen ja sieltä 50 kiloa rattaa tankoon. 80 syntynyt Jonna ei suinkaan ole ensimmäistä kertaa täällä meidän lopella. Oli Jussi Pekkarissa penkkipunneruskilpailussa. Kuljetusyrittäjä kertoo olevansa. Sopuvoima 2000. Tämän nuoren naisen seura. Ja nyt äijät, täällä ollaan sit tiukkana tässä hommassa. Tanko on valmis. Levyviä hereillä. Ja Jonnalla minuutti aikaa suoritukseen. Minuutin sisällä suoritus tulee aloittaa. Eli tässä maksimisotilaspenkkipunneruksessa todellakin punnerretaan maksimisuoritusta, maksimikiloa ja siinä on 50 kiloa. Jonna nostaa kohta jalat ilmaan, jonka jälkeen hän tuomari kommentoi mukaan. Tekee suorituksen ja tuolla taustalla näette tuomarivalot, josta voitte sitten
keventämään Alloa Jonna. Ja näin, jos nyt tänään on oikein, niin kolme valkoista syntyy ja näin tekee. Se tuli jo puhtaasti, nyt pyytäisitte pojat sen penkkiin ja heti. Vaikka ei ollut aika oikein paita päällä, niin jokaisen jälkeen pyytäisi tuo penkki. Ja seuraavaksi tulee vuoroon Maria Perrakoski valmistautuu, meidän kumppani Mika Hämäläinen ja Maria Perrakoskelle 60 kiloa. Ja Maria Perrakoski tulee Turusta. Personal trainer, niin kuin näkyy. Salilla on käyty ja sali on sali 82. Ei kilpailutaustaa. Ei kilpailutaustaa lukee täällä. Voima nostaa on harrastanut kuitenkin tankoon valmiina. Ja 60 kiloa. 75 syntynyt. Norja. Ja nyt saa sitten kannustaa. Täällä ei tosiaan tarvitse olla ihan ääneti. Aina silloin kun on tuttu ihminen siellä nostamassa ja tiedetään, että omista ennätysraudoistaan kyse, niin annetaan palaa. Se ei kyllä. 2-1 meni kuitenkin läpi. Siinä oli pientä hieno säätöä tuon pysäytyksen kanssa. Mutta hyväksytty nostotuomari tällä kertaa on myötämielisiä. Ja Merja Virttinen tulee vuoroon. 2-1 oli tuo hyväksytty nosto. Merja Virttinen vuoroon, 92,5 kiloa. Korotuslappuja, hyvät ihmiset. Korotuslappu pitää tulla heti minuutin sisään noston jälkeen tai pannaan vaan 2,5 kiloa lisää seuraavaan nostoon. Korotuslappu pyörimään. Merja Virttinen, 92,5 kiloa. Merja on Riihimäältä ja edustajien järjestävää seuraa. Monet kisat käynyt täällä meillä. Vuodesta 2001 asti Merja kilpailu. Kaksi veteraanien maailmanmestaruutta. Ja MM-mitalin 2006. Penkkipunnerruksen puolella. Suomen ennätys penkkipunnerruksessa. 139 kiloa omassa sarjassa. Ja näin sitten reippuasti kiinni. 92,5 kiloa. Tanko valmis. Ole hyvä, Merja. Ja insinööri on Merja ammatiltaan. Ja 3-0. Hyväksytään merinostoon. Ja vuorolla Mika Hämäläinen 95 kiloa. Ja valmistautuu noin 6 meidän hartikaan. Ja nyt niitä perotuksia pitää ruveta tulemaan sieltä tai pannaan vaan pelkästään sitä 2,5 kiloa lisää. Mika Hämäläinen 95 kiloa. Turmijärveltä tulee opiskelija. Ei ole aikaisemmin kisaa ollut tarkkaan niiden tuomarikomentojen kanssa. Tanko valmis. Perrakosken korotusta odotetaan. Pannaan 2,5 kiloa lisää, jos asiat ei etene. Pidetään huolta siitä, että korotukset tulee kanssa saman tien. Ja sitten Mika Hämäläinen ja ensimmäinen virallinen kilpailun nosto. Mitä sanoo tuomari? Tästä se on 2-1. Menee läpi. Hieman rauhallisuutta vielä siihen mukaan, niin kyllä ne onnistuu. Voima näyttää kyllä olevan. Ja koro tulee Toni Kuusi Tammalasta ja 100 kiloa rautaa takkoon. Vesa Hartikainen, Anssi Tampinen, Mika ja Eko valmistautuvat. Toni Kuusi, 83 syntynyt opiskelija. Käynyt täällä meillä Hermolassa useammat kerrat kisaamassa. Ja sieltä nousee Jussi Käsi, tanko on valmiina. Ole hyvä, Toni.
Tammela rystien miesiä tuosta naapurista. Hyvin matkattua tänne meidän kilpailemaan. Ja jos jotain näistä sanotaan, että se on oikein kyllä vastatarjonta. Se oli 3-0. Ja korotuksia Toni Vesa Hartikainen 140 kiloa. Hansi Tappinen, Mika Reipo, Pippäinen valmistautuu. Nurmijärveltä tulee Mika Reipo 81 syntynyt. Puistani mies on kyllä käynyt täällä meidän kilpailemassa aikaisemmin, ei ole ihan ensimmäiset kisat. Tänne olisi hyvä aina raapustella, sillä on tullut omasta rekasta kiinni, niin voitaisiin vähän kirjasta aina. Siinä on 122,5 se vastattava paino. Ylös.
Kun ollaan painetta siihen. 77,7 kiloa, mitä on painanut tänään maalla. Tarkka harkinta. Ihan pitkä, niin oli toi pysäytys tuolla rinnalla, se riittää se. Tarvi siinä laskeskella yhteenkään, vaan se selvä pysäytys on tässä sääntönä. Antsi Tamminen 135 kiloa. Täällä olisi tietysti mukava nähdä näitä omia ennätyksiä vähän, pystyttäisiin vähän sanomaan, missä mennään. Taanko valmis? Antsi Tamminen 135 kiloa. Ja tällä hetkellä tässä sarjassa Antsi kolmannella sijalla. Tarkkasimmaisin mä tuomaan tietyn tää on vähän vähäisellä sarjan vaihto, koska paino on tällä viikkoa. Ja Jonna sitten penkkiin. Ja nyt Jonna sitten ajatus mukaan.
vastaan siihen, me ollaan sun puolta, nosta ylös se. Ja levymiehet kanssa siellä tarkkana nyt. Otetaan tää rumpu ylös. Ja siitä lähtee reippaasti ylöspäin, mutta nyt sitten loppuu meno siihen. Valitettavasti näin kävi. Mutta yritys oli kuitenkin hyvä. Pienet aplodit annetaan Jonnalle. Se oli Jonnan viimeinen nosto. Ja näin mennään sitten. Marja Perrakoski. Jonna Simoselle tuli miinusta. Jonna Simoselle tuli miinukset siitä, mutta Marja Perrakoski tulee nyt vuoroja 70 kiloa. Ja nyt Marja sitten pidä mielessä, mitä tuomari sanoo, ja se pieni pysäytys siihen rinnalle. Voimaa on varmasti tuohon 70 kiloon. Tanko on valmis. Ja turkulainen personal traineri sitten penkkiin täällä Lopenelmalassa. Ja nyt Kuno Hampetti on ylös. Varmasti voima riittää tää. Marja Perrakoski, Turku. Ja siitä lähtee. Nyt tulee. Painaa. Lähti jo vähän alaspäin tulemaan vielä, kun ottaa sen pois sieltä. Mutta yritys oli kuitenkin hyvä ja varmasti jäi vielä voimia Marjalle. Tervetuloa vaan uudestaan kokeilemaan sotilaspenkkipulverusta. Toivottavasti tästä jää hyvä paikka suuhun. Ja vuoroon tulee Mika Hämäläinen. Ja 102,5 kiloa. Ja Mika kanssa samat ohjeet kuuluu Mikalle. Muistetaan ne tuomarikomennot. Muistetaan se pieni pysähdys siellä rinnalla. Ja jää tosiaan hyvä viimari tästä kisasta. Kasataan ne raunat sinne. Ja Jussi sitten sieltä kovettelee. Tanko on valmis. Ja Mika Hämäläinen. Ja nyt sitten kaikki peli tähän näin. Nostetaan se ylös sieltä. Nosta. Ja siitä lähtee Mika Hämäläisen nostaa usein ja ylhäällä. Ja noin, pienen harkinnan jälkeen 3-0. Se oli puhdas nosto. Jussi ei tiedä kumpaan suuntaan se kääntää. Jussi ei kannata äänestää eduskuntaan. Hynttinen, Repo Kuusinen. Ja nyt tosiaan Merja Hynttiselle 105 kiloa. Suomen ennätön rauta. Ensimmäinen Suomen ennätön. Tänään telinen korkeus 4. Ensimmäinen Suomen ennätys on hieno, että Suomen päästä tulee katsoa. Nyt sä näin, kuinka meidän seurasta nostetaan. Tanko on valmis. Tanko on vasta lastattu, mutta ei nostettu, sanoisi Jussi, ja nyt Merja. Nyt sitä rautaa kattoon siitä. Ja tosiaan tässäkään ei ole minkäännäköisiä apuvälineitä, ei pöytä, ei vältetukia, ja nyt lähtee Merja Mynttinen. Ja siitä ylös ja painaa sen ylös! Ja näin se käy, kun osaa kamerolla. Merja ei nyt ole epäilyksen sanaa, vaikka olisi 5 videoa vaan tutkimassa siinä. Se oli puhdas nosto. Mika Repo, 125 kiloa, oli 6, Anssi Tamminen, Vesa Artikainen valmistautunut. RF Salla on sinikkää nostojärjestelmä, kun puhutuu joukkuun, että isästä olkaa hyvä ja hoitakaa asia kuntoon. Mutta on RF Sallauksen porukkaa, rauhia ja muuta paikalla. Näytöntä kuulutellaan heti. Tanko on valmis. Ja Mika Repo, 125 kiloa. Ja toivottavasti ritsattu Merjan esimerkki auttaa siihen. Muista, pysähtyy on riittävä, kun se pysähtyy. Sitä ei tarvitse jäädä siihen
itelemään minun rinnalle. Hiukasti hapee. Näin se lähtee. Ja se sieltä nousee, mutta nyt oli sitten jo patin loppu edellisellä. Olisi vielä mennyt ihan varmasti, jos olisi vaan valtti ollut. Että ei olisi jäänyt ojailemaan sen kanssa, mutta Mika Remmo kuitenkin sitten päätyi tulokseen 122,5 kiloa. Ja nyt varo oli 630 kiloa kehimme korkeutailua vitoseen. Tampalaisuuskin opiskelija maltillisesti etenee. Ei kuitenkaan muun yrityksen tänne laita 140 kiloa. Tyytyy 130 kiloa. Ja tanko on valmis. Toni Kuusi, Tammela, sotilaspekkiä tullut kokeiltua SM-yöntöön Lahdessa. Muistaakseni oli hopeella henkilökohtaisessa toista kisassa. Ja sarja todella on tosiaan tämä 65. Ja tässä sarjassa tulee toinen voitto. Muutenkin siellä pienet aiheet ja harjoitukset. Siitä nyt on liikaa rautaa siinä rinnalla ammukkoista, mutta tämä sarja voitto 120 kiloa noin kuusi Tammelasta. Ja sitten vuoro Anssi Tamminen, Vesa Artikainen kipailuke valmistautuu. Anssi Tamminesta 37,5 kiloa ja tehdekorkeus Anssilla kutonen. 137,5 kiloa Anssilla Espoon miehelle. Ja Anssi pitää tuossa sarjassa kolmatta sijaa. Tuolla toi Mika Hämäläisen juttu, kun hän ei mahtunut tuonne sarjaan, vaan joutui 66 kilosena nostamaan. Niin 137 Jussi ei oteta pois, vaan pannaan lisää. 137 kiloa. Ja tosiaankin niin Hämäläiselle vähän painon kanssa kävi kierrosti. Mitä näyttää, onko miehet saanut Anssien tanko valmiiksi? Onko tanko valmis? Vai vieläkö siellä säädetään? Pienet hiekosäädet. Telinen korkeus kohdilleen. Ja nyt nousee käsi, nyt on tanko valmiina. Anssi Tamminen, 70-vuotias espoolainen äänisuunnittelija, asettuu sitten tangon alle ja 137,5 kiloa. On rautaa tangossa, 135 on jo tehtynä ja tällä tulee sitten tässä sarjassa kolmas sija. Vai miten tää menee? Meneekö tiukaks, kyllä Vesa Artikainen siellä on ja kipailuke ihan omilla lukemillaan. Mutta oma rekka, se on aina oma rekka ja sitä kannattaa aina yrittää. Varsinkin kun paino on 79,50 ja ton verran rautaa. Tässä nostaa. Ja siitä paina, se on pienestäkin, nyt pitää, ei jaksa, nyt loppuu mieltä voimat, se oli hyvin pienestä kiinni. Hyvä Anssi, kuitenkin 135 kiloa tänään. Hyvä suoritus. Ja Vesa Artikainen kuoruun, niin päiväkin valmistautuu ja sitten painetaan ryhmää sen jälkeen. Ollaan aika reilusti edellä, eli 10 minuuttia aikataulusta edellä. Ja tämä pitää muistaa sitten jatkossakin noiden ryhmien kanssa ja myös sen joukkueen kanssa, niin että ollaan valmiina sitten aloittamaan. Sitten kun saadaan kaikki joukkueet ja jo lämmitellyt, niin sen jälkeen aloitetaan. Eli se aikataulu sitten miten tahansa. Ja 147. Tanko valmis. Kaikki okei. Tanko on valmis ja Vesa Artikainen. Onko Vesku oma ennätys vai oma ennätys? No niin, ja nyt sitten. Sotilas penkkiin. Paina Vesa! Oma rekkaa haetaan nyt.
Raatikainen myös tuolla. Esa Sähinää! Normaalissa tilaspekin puolella menestystä tullut tässä sarjassa tällä hetkellä kakkosena. Ja oma ennätys on nyt kyseessä. Totta. Ja siitä ei päässyt oikein puristaa tosta ja nyt ihmetellään kun menee yksi lappu jumiin, niin joudutaanko hakemaan kohta toisenlaiset. Kokeilkaas kaikki valkoiset päälle. Noin ja punaiset päälle. Noin, siellä on jotain pientä häikkää. Se oli Vesa Artikainen, mutta nyt sitten Kim Päiväke. Kim Päiväke tulee päättämään voittamaan tämän sarjan. 155 on tehtynä. Ja 160 kiloa kiville tankoon ja telinen korkeus on 6. Selvä, tämän jälkeen pidetään ihan pitkäinen tauko. Muutama minuutti saadaan tää järjestykseen ja sitten tulee se toinen ryhmä. Ei pidetä kuitenkaan muutamaa minuuttia pidempään. Ja nyt sitten tyhjät pois Kimi. Tanko on niin. Team Rauman mies. Sata 60 on miehen oma henkilökohtainen ennätys kilpailussa ja nyt sitä pitää samana näyttää kuinka se 160 nousee näin ja käsille. No tän ryhmän isoin rauta. Ja siitä tiukkaa oli todellakin, se oli kyllä komea suoritus, niitä on totuttu näkemään ja kunnon tuuletuksia kanssa, mutta nyt oli mieheltä vähän puhuttu pois sen verran meidän huomioon, joka tietää. Sadas 60. kilpailu. Niin, Kimi on laittanut tänne, että se oli hänen 160. kilpailunsa. Siitä kun hän on aloittanut kilpailemisen. Se on aika kunnioitettava lukumäärä. Nyt pidetään ihan pikkainen tauko, mutta järjestys on ilmeisestikin siellä sitten. Täällä vielä tulee viimeisiä painoksia noihin aloituspainoihin, mutta täällä aloitetaan kuitenkin 100 kilosta. Tosiaan aikataulun mukaan meillä on laitettu, että toinen ryhmä alkaa 15 vailla, mutta me otetaan se vähän etukäteen. Täällä on aloituspainot jo tommosina reippaan puolensia, koska tässä on aika isoja miehiä mukana tässä ryhmässä. Sarjat on sillä lailla, että tässä on 80-90 kilosia ja sitten tässä on 100-120 kilosia. Ja sinne viimeiseen ryhmään tulee kaikkein kovimmat odotetuimmat nostajat, jotka ne, jotka nostaa sarjassa 90-100 kiloa. Muun muassa Kari Pettinen, joka nyt tulee tänne kyselemään jotain. No Ilmakosella on isoja rupuja, Karrihan nostaa tässä nimenomaan, koska on painanut tänään hirvittävän työn jälkeen 89-60. Tässä ryhmässä nostaa kaksi sarjaa. Todellakin. Eikä 80-90 kiloset ja sitten yli 100 kiloset ja 100-120 kiloset. Tässähän on tää ryhmäjako erilainen kuin normaalissa penkkipunneruskilpailussa. 140-145. Jotasella täällä vasemmalla puolella näette nostajien nousilla niin Jussi Laakso, Aki Peltola, Suvan Koivisto, Jukka Tommonen, Timo Intiini, Kai Penttilä, Päri Penttilä, Joni Krupperi ja Jukka Lantinen lopettaa tänne. Kovat on aloituspainot siellä miehillä, vaihtelee hieman. Jussi Laakso 100 kilosta tuonne Jukka Lantisen 170 ja siellä on muillakin 170 aloituspainona.
Ja yleensä aloituspaino otetaan sellaiseksi, että se varmasti myös nousee ylös. Ja heti kun päätyloven tai tuolla julkoilla antaa luvan, aloitetaan tää. Voidaan tietysti pikkasen tuossa venyttää, mutta lämpöjä. Siellä lämmittelypuolella ja tosiaan siellä tuotte yläkatsomossa, niin voitte käydä katsomassa tuonne lämmittelypuolelle, että siellä puuhaillaan. Se on semmoinen harvinainen tapaus, että pääsee näkemään myös sen lämmittelyn vähän lähemmin. Yleensä se on jossakin sivuhuoneessa tai muuten, että sitä ei pääse sen paremmin katsomaan. Ikämiehissä on ollut Pekki Punneruksessa ja Mikko Päivä, toi lippalakipäinen kaveri, joka on hevin humpali ja levyä pitäisi päästä pukkaamaan tässä ihan pikkua. Saadaan vaan nämä kaksi herraa täällä, ollaanko me valmiit aloittamaan, vaikkei tuo muukkaan paikalla. Kaikki on okei. Okay. Selvä. Tanko on valmiina, Jussi Laakso vuoro on 100 kiloa. Ja Jussi Laakso, katsotaan hieman taustatietoja. Jussi Laakso vuoro on, Aki Peltola, Juha Koivisto valmistautuu. Ja Jussi Laakso on 90 syntynyt, turpijärveläinen opiskelija, ei aikaisempaa kilpailukokemusta. Ja ei, todellakin hän on syntynyt vuonna 90, nyt katsotaan miten se tottelee. Tämä meni nyt ihan alkaisesti, niin pitää kuunnella ensin tuomarin käskyt ja komennot. Mutta hän on oikein opiskelija, eli seuraavaa sitten vaan korotusta. Ota hei Jussi 10 lisää, näin mä antaisin hyvän ohjeen ja ajatus mukaan. Homma toimii sen mukaan. Aki Peltola vuoron 117,5 kiloa, Juha Koivisto, Jutta Puolainen, Timo Inkinen valmistautuu, Aki Peltolalle telinekorkeus 6 ja tosiaan 117,5 kiloa. Aki Peltola tuli meille tänne Lopelle Nastolasta käymään, liikunnan ohjaaja, levyseppä hitsaaja, hiihtoa ja voimailua harrastaa mies. Mitäs teillä on nyt siellä? Katsotaan, Janne kanssa tarkistelee sitä pientä opiskelua tässä. Ei tarvitse ottaa kuin 40. Tanko valmis. Ja sitten saadaan Aki tuohon penkkiin. Pientä laskelmointia. Ja Akille varmaan. Nosta. Paina vaan, paina hyvä.
Vähän vinossa tulee, mutta se ei haittaa tässä, sitä ei enää huomioida. Hyvä, se oli oma ennätys varmaankin, koska tämä on varmaan ensimmäinen kilpailu. Akilainen ainakaan muistaa, että olisin nähnyt miestä aikaisemmin. Ja sitten vuorolla Juha Koivisto. Ja tankoista 40 kiloa, telinen korkeus 6. Suomalainen Inkine Penttilä valmistautuu, ja tässä on kysymyksessä nyt Kai Penttilä. Juha Koivisto, 56, syntynyt insinööri, reilut 50. Fyysikko, filosofian lisensiaatti, kaikkea sitä. Tanko on valmis. Ole hyvä Juha. Jalkaa hieman operoimia. Oli vielä kyseenalaista, että tullaanko tänne, mutta ilmeisesti kutsu on kuulunut perille. Helsingin Tarmoa edustelee mies. Maksimiennätys 140. Yksi meni läpi, mutta kyllä sanoisin, että aika oli Nikkeen tuosta rinnalta. Mutta tuomari päättää, me vaan ihmetellään. Juolle saatiin näin tulos. Vuoro on sitten Koulainen, Inkinen Penttilä. Kai Penttilä ja Pärri Penttilä valmistautuvat veljekset siinä peräkkäin. Jukka Koulainen Valkealasta. Henkilökohtainen ennätys on 160 kiloa ja nyt aloituspainolla 140. Tanko valmis. Siis kolme syntynyt valkealainen ja nyt saa sitten huutaa, kun mennään tuonne tankon alle. Tanko ei kyllä hetkeenkään arvoa siinä anna, se painaa just ja tarkkaan sen 140. Ja tässä on tosiaan kyse sarjasta 100-120 kiloa. Kevin Toli ja riittävä pysähdys tuomareiden mielestä ja 3-0 hyväksyttyä nosto. Ja sitten Timo Inkinen. Vuoro on viinimies, 145 kiloa. Telinen korkeus, anteeksi, 145 kiloa ja telinen korkeus 6. Joo, Inkisen Timo on ollut meillä täällä levymiehenäkin joskus ja Sarjadunin opiskelijat tavallaan erää. Niin Poiko Veikot ilmoittaa mies seurakseen, vaikka nyt Tapanilla erää virallisesti edustaakin. Osallistuu tänään sotilasmekki joukkueen kilpailuun myös. Ja Timo-sarja on sitten tää 90-100 kiloa ja nyt on tanko valmiina. Timo, ole hyvä. Anteeksi, tää on 80-90 kiloa, mä sanottiin nää sarjat jatkuvasti. Näkyyhän se tuolta omasta painosta, että Timo on painanut 86-30. Se on 80-90 kiloa tää sarja tässä, joka pyörii yhtä aikaa tän sarjan 100-120 kiloa kanssa. Ja siitä lähtee Timonosta näin. Ja se on puhdasta. Puhdasta työtä Timolta, hyvä Timo. Ei tullut ylhaa reissua, tulos on aina kohdillaan. Kai Penttilä Hämeenlinnasta vuoroon, 165 kiloa. Kain aloitus, toinen telinen korkeus 7, valmistautuu Karri Penttilä, Joni Krupperi, Jukka Lankinen, Kalle Tolteri. Ja tässä mennään tosiaan sarjaa 80-90 kiloa ja mikäli tää rauta ylös tulee, niin Kai ottaa sitten tässä sarjassa piikin. Kai on käynyt tämän meillä aikaisemmin, jonka tanko on valmis. Ja siellä Kai seisoo ja on sisun mies. Luokan opettajaksi opiskelee. Kai Granula vailla kirjoittelee. Itsensä ylittäminen on miehen tavoite. Ja 167,5 on henkilökohtainen ennätys, eli ollaan aika lähellä Kai maksimi rautaa. Ja siitä lähtee ja komeasti nousee ihan jäädä päivään. Viimpiin tällä nostolla. Kai Penttilä 165 kiloa ja vuoro on Karri Penttilä. Haukolta lähtöisin äkkiä. Tällä hetkellä asuttelee Helsingissä. Ja tankoon tulee sitten 170 kiloa. Tanko on valmis. Yritysveron tarkastaja Hauhan Sisu on seurana ja töillä Jymillä harjoittelee.
Maratonikin on juostu, yritys oli alle 3,5, mutta ei ihan mennyt, mutta tänään joutui painon kanssa temppuilemaan tuolla ulkona pitkän aikaa, että saatiin kohdille ja katsotaan mitä tekee. Tässä tuloksessa 170 kiloa Kari Pentti. Yksi tämän päivän odotetuimmista nostajista. Siitä lähtee sinne, menee pehmeeseen poihin toi tanko, kun se lähtee tuosta Karin rinnalta, se oli komeen otto. Ja sitten Joni Rupperi, sama aloituspaino. Ja hän on sitten tässä sarjassa 100-120 kiloa, Jukka Vankinen, Talli Tohteri, Jussi Laakso, tässä jäljityksessä. Ja tanko on valmiina. Asetta ja Sarosta kirjoittaa tämä 77-vuotiaana syntynyt kaveri ja ekat kisat eli oma rekka tässä heti kyseessä lähtöpainossa 170 kiloa. Ja muistetaan vaan tuomarikomennot ja homma on sillä selvä, eikä tarvitse muuta kuin nostaa se 170 kiloa ylös sillä rinnalla. Ja näin se nousee. Oma ennätys aloituspainossa. Ja vuoroon tulee sitten Jukka Lankkinen, Kalle Totteri, Jussi Laakso, Aki Peltola valmistautuu, Jukka Lankkinen, 68, Valkealan poliisi, komissaario HPV ja tanko on valmis. Kalastus, vaatiminen, vaimon kanssa puuhan. Viimeksi oli kyllä jotain vähän eksoottisempaa, mutta mä en odottanut mitä se oli. No niin. Oma ennätys on tässä sitten 187,5. Ja tämä on tätä tämän kilpailun raskaista sarjaa, mennään tässä todellakin. Kasto! Jarko on nollaan kaksikään. Ja vuoro on sitten Kalle Konteri, 172 kiloa. Ja jos Kalle sitten tämän nostaa, niin siirtyy johtoon, mihin tulee. Meillä seuraa tuki pilari, Kalle Totteri, 75 syntynyt teknikko. Tanko on valmiina. Sota 7-2 kiloa ja lastenhoito. Harrastuksi. Ja siitä lähtee Kallanpari, näin painot ja 3-0 tulee sitten tauluun. Ja siirrytään sitten seuraavaan kierrokseen. Odotukset kaikilla kohdillaan. Lannisota puuttuu, kaikki vaan tullut juuri ja sitten kauluun odotukset. Jussi Laakso 107,5. Aki Peltola, tuotoimisto, mutta koulutuksen järjestyksessä. Jatketaan. Ja Jussi Laakso tosiaan 90-syntynyt kaveri. Ei ikä paina eikä kohta paina rautakaan. Jussi vaan valtaa kuunnella ne. Ja ne komennot sieltä huolellisesti. Kahden tasista nostaa Jussi Laakso, pitkäkätinen mies. Maailman oikeassa tanko on valmis. Ja nyt ajatus mukaan. Nousukroulussa se tulee sieltä ihan varmasti, se nähtiin jo äsken, nyt vaan ajatin jotain siihen. Ja sitten jos on kavereita paikalta, niin taas saa niin paljon kuvittaa. Nosta! Ja pidä! Näin! Se on 3-0 varmasti, näin tulee 3-0 sieltä. Jussi Laaksolle oma henkilökohtainen ennätys, nyt sit pannaan ristiin siihen viimeiseen nostoon. Ihan pienenä vinkkinä. Ja vuoroon tulee sitten Aki Peltola, 120 kiloa, telinen korkeus tulee kutoseen. Peltola-lakihan tuli Nastolasta. Kiittävä voimamies. Liikaa on vielä Jumppa Itza. Tanko on valmis. Ja onkin jo siellä tositoimissa. Juha Koivisto, Jukka Kokulainen, Timo Jokinen, Kai Pettilä. Se oli kyllä niin paljon.
huppasi liian nopeita meidän tuomari, mutta kyllä se 3-0 oli vähän liian hidas. Tai liian nopea siellä rinnalla kämpi ei pysähtynyt. Uskoisin näin Janne ainakin tuolla sanovan. Ja Juha Koivisto oli porossa ja siellä oli 145 kiloa, mikä kerkisin näkemään yleistä. Maailmanennätystuloksia, mutta Juha Koiviston 145 on kyllä ihan kelpo tulos sinällään. Sitten kun vaan saadaan tankko kiinni, tai lukot kiinni tankkoon, tankko on valmis. Ja Juha Koivisto, ole hyvä! Ja Juha tosiaan, niin oma ennätys on 140 kiloa, eli nyt sitten tehdään Juha henkilökohtaista ennätystä. Ja Juha on osallistunut tänään vielä sitten joukkueen kilpailuun. Ja sitten ei nyt enää ollut potkua tässä nostossa. 140 kiloa tuli, mutta 145 oli Juhalle tänään aika. Se painavan näköistä, katsotaan kuinka käytä viimeisen noston kanssa vai lähtääkö Juha nostamatta. Sitä ei tiedä. Päästää sinne joukkuepenkkiin ja Jukka Tolulainen vuoroon. 150 kiloa Valkealasta tulee Jukka ja tankko on valmis. Jukka Tolulainen, anteeksi, on jotain hänsäkään ei ole kohdallaan vielä. Tanko on valmis. Ole hyvä Jukka. Ja nyt sitten Jukalla lähestytään. Ja ennätysrautoja vielä ollaan 10 kiloa alle, mutta tehdään varmaan työtä. Jukka on päättänyt, että omaa rekkaa kohennetaan tässä tasaisen varmasti. Ja Jukka nostaa tässä painavassa sarjassa, eli 100-120 kiloa. Takkiin ei hyväksytty tätä nostoa, kannattaa kysästä mikä oli syy. Ja vuoroon tulee sitten ihmisen Timo. Timo tulee Vihdistä 152,5 kiloa ja Vihdit voimaveikko. Näytä meille! Ja tässä on nyt sitten omat ennätysraudat. Ja mies meinaa yhden huomenna osallistua vielä neuvonvedon toista kilpailuun, ainakin siihen. Nyt vaan omat rekat tässä, niin huomenna on hyvää pohjaa sitten vedellä sitä leukaampi. Ja näin tulee tasaisen varmasti tulee 3-0 ja näin käy. Se oli komea oma ennätys ja vuoro sitten Kari Penttilä. Nyt pannaan sitten aina vähän enemmän kuin velipoika. Pysytään vähän niin kuin erossa toisistaan. Eli Kari siellä tosiaan johtaa. Anteeksi, Kai johtaa tällä hetkellä. Kari on nyt sitten kakkosena. Lopussa on sitten ihmisen Timo. Tässä on Janne. 175 kiloa. Suurempaa, korkeampaa matematiikkaa. Tanko on valmis sanoo Hakala Janne ja Kari Penttilä Pekkiin. Äänet sitten rouvu ylös, sitten velipoika jää tässä juoksussa tällä hetkellä toiseksi. Krupperi, Lankinen, Tonteri, Laakso, Peltola valmistautuu. Sieltä nukistaa Kari raudat ylös ja epäilemättä 2-1 ja jotain pientä koulutta yritetty, joka ainakaan mun silmääni sattunut, mutta tuomarit on sitä varten, että he istuvat tuolla ja katsovat. Ja sitten vuorolla tulee Jomi Krupperi ja 175 kiloa pysyy tankossa ja 7 ja tanko on valmis. Samat raudat, sitten katsotaan, niin joo, hän nostaa tässä painavammassa 120 kiloa. Tällä hetkellä näyttää tuossa tilanne, että hän olisi kolmantena tässä, kun Tonteri Kalle on piikissä. Ja varmasti pikkasen on tuommoista kilpailuttamisen puutetta vähän raudalla sitten niitä tuomarikomentoja, mutta hyväksytty nosto.
80 kiloa tankoon. 187,5 kukan ennätys, että vielä ei olla niissä. Tanko on valmis. Ja Pikku Heikki Hessu Virtanen antaa komennan. HPV:n miehelle. Tilanne on tässä sarjassa sellainen, että Joni Grupper johtaa. Tallitonterin kakkosena Jukka Lankinen. Kolmantena, mutta jos tää rauha tulee ylös, niin Lankinen siirtyy johtoon. Siirry johtoon. Ja sitten tulee vuoroon Kalle Nokteri. Vaatsa Peltola toimista Populainen valmistautuu. No niin, Kalle. Vuoroon Kalle Nokteri. Ja tää on sitten tultava ylös, mikäli Kalle mieli. Täältä sitten johtopaikkaa tällä hetkellä. Ja takko on valmis. Kesätukkainen mies ihmistä. Teknikko. Kalle Nokteri. 182,5 kiloa. Ja kolme nollaa. Tuomari. Haluaisin sitten johtoon, mutta tässä käydään kyllä ankara vääntö tämä. Tämä ei ole tällaisia enää ollenkaan tämä homma. Katsotaan tässä ennen kuin tämä viimeinen kierros alkaa ihan näin. Mikä on tilanne? Laaksona vastataan 115 kiloa, mutta Laakson Peltola Koivisto Tomulainen Ikinen Pettinä, Pettinä Klumperi Lankinen tuossa listalla. Katsotaan tässä 80-90 kiloisissa Kari Pettinä pitää johtoasemaa ja tulos on 175 kiloa. Kai Pettinä toisella 170 kiloa, Tarko on valmiina ja kolmantena on sitten Ikinen 152 kiloa. Ja näyttää sitä, että Ikkinen tanko on valmis, on hyvä vaan seita täällä muuta tuosta ihan rauhassa. Ja kuuntele merkit ja omat rekat siihen mukaan. Kalle, korotuksia. Tonteri Lankinen, Grupperi on tällä hetkellä tilanne tuolla. Ja Lankinen pistää kovaa, 190 on laitettu viimeisen ja Grupperi on 185 ja näitähän pääsee vielä vaihtamaan. Ja siitä lähtee. Ja nousee. Paina vaan! Paina. Tulee. Koko ajan liikkuu. Ja 3-0. Siinä on tosissaan ensimmäisessä kilpailussaan. Löytä sen tehti, mutta tulihan se siinä. Saa nähdä, mitä pankkiksella poika kirjoittelee. Täytyy lukea heti, kun se on jo pistänyt sinne, että tulee lähtee. Laakso Jussi. Ja sitten Paki Peltola 120 kiloa, Juha Koivistosta 45 ja Jukka Pullainen 152 kiloa. Odottelevat siellä vuoroaan ja valmistautuvat. Stop! Nyt on liikaa Aki Peltolalla, mutta ovat rekat 117. Ensimmäisessä virallisessa kilpailussa on vuorolla Juha Koivisto 145 kiloa ja nyt sitten Juha jätätty väliin vai nostatko? Nostat. Nostat, selvä. Juhallahan se joukkue kustannuksellakin nostaa tässä. Nyt sitten katsotaan, nyt vedetään kaikki peliin tässä. Tanko valmis. No niin, vaan nyt sitten vähän agria siihen peliin. Ihan riittää, niin ei paljon nopeammin kannata. Ei kun nyt vaan kuuntelua. Se ei kun tätä. Sotilaspekki kunnallis kilpailu Juhana loppanut. Viime vuonna. Kaikki oli valmis. Ja osallistuu ihan tänään meiltä. Joukkueen kilpailu on saanut kaverikseen viidin voimakkeen. Paina vaan, tulee kokoa liikkuu. 3-0, hyvä Juha. Se oli keskellä pienessä hetkessä ja se oli siellä. Ja sitten Jukka Pomulainen, 152 kiloa.
Ja Jukka nostaa tässä painavammassa sarjassa. Ja on tällä hetkellä siinä neljäntenä ja viides paikka menee siitä. Myös tulee jäämään, kun hän tulee tekemään puhtaan tuloksen. Tarko on valmis. Nyt se painaa vaan siihen kohdalle, mutta voimat riittää siihen. Ajatus mukaan ja homma hoitoon. Ai, se oli ilkulla! Ehkä se painonpuolitus tänään
reisät ihan viimeisen terän tuosta, mutta se ei kauas jää. Jatketaan vielä, sitten tulee näitä painavampia miehiä ja katsellaan heidän järjestyksensä. Jonni Krupperin Salo tulee vuoro 185 kilolla ja seitsemässä on telinekorkeus. Ja nyt sitten niitä muutoksia. Ja heti kun on saatu tanko, katsotaan sen jälkeen sanoen siitä, onko tanko valmis. Ja heti tämän jälkeen pidetään pieni tauko ja jatketaan suoraan. Tanko on valmis siellä, Jonni Krupperin Salo ja ensimmäinen kilpailu tuli miehellä ja 170 oli Ekka ja 185 on nyt tangossa, sitä ennätystä on jo kerran parannettu, se oli aloituspainossa se ennätys. Tällä hetkellä kolmantena. Painaa! Kolme punaista tulee sieltä, ei hyväksynyt, vaikka rauta tuli ylös, sitä saa. Siinä on vielä tää, mitä kuunnella tarkasti, niin telittää. Nyt sitten tulee Kauen vuoro. Kauen tontteri. Seuraat oma mies tanko on valmiina. Tällä hetkellä Kauen pitää yhdessä paikkaa. Jukka Lankinen yrittää 190 kiloa. Tekee vielä viime hetkellä muutoksia. Ja siitä lähtee painamaan lippunasti, painamaan. Ei kallistuu niin pahasti, mutta toi tanko nyt menee tiukaksi sitten. Jukka Lankinen ottaa 187 puoltoon viimeiseen. Ja se on sitten hegemonia tässä sarjassa, eli ton edellisen sarjan. 80-90 kiloa voitti Tarri Pettilä, Kai Pettilä, Timo Inkinen oli siinä järjestys. Ja nyt sitten viimeinen nosto tässä sarjassa. 120 kiloa Jukka Lankinen. Painetaan sinne 187,5 kiloa, eli sama paino oli nyt sitten kyseessä, mitä Kalle nosti. Ja seuraavalla alkaa sitten, pidetään kenttä taukoa, että saadaan hieman aikataulua tasattua. Sovitaan, että se alkaa 25. Ja nyt Jukka Lankinen, sitten laitetaan kaikki kohdille, Jukka, me odotetaan, että sä nostat tän. Ja me Kauen tietysti kannustetaan täällä, kun oma mies on, mutta sä oot Jukka käynyt täällä monet kerrat ja on kyllä ihan meidän suosiossa siinä, kun Kauenkin. HPV vahva mies Jukka Lankinen. Se oli nyt Jukalle liian painavaa, niin kuin se oli Kallelle. Kalle hyväksi, että 182 kiloa riitti. Jukka Lankinen toiseksi. Jukka Lankinen toiseksi, sitten 180 kiloa. Jonni Krupperi oli 375. Tässä oli todella tiukka tää loppuvälillä. Nyt on pakko pitää Juha pientä taukoa. Keihästäkin on heittänyt täältä se mitkä. Normaalipenkissä 205, maksimisotilaspenkissä 155. Ja nyt sitten Mikalo heti omat rekkaraudat. No niin, nyt sitten asenne. Jos saa sanoa, niin ruma nosto, mutta tuli ylös. Ja ei se paitaa päälle, kuule, Veikka pysyy näissä painattomissa kehissä aina nyt ja jatkossa. 160 kiloa, ei opetti. Pihkuhdas. No niin, hyvä asento sinne. Tuo happea sieltä Pihkuhdas miehet tulee kannustamaan. Pihkuhdas on tuossa Pihkuhdas on ihan omassa kastissaan. Ja tänään myös Sotospinkin joukkueen kilpailussa mukana. Mä oon
kaksi mieltä, mutta otetaan selittää, että mihin se pitäisi otetaan varmaan pois ja tarkasti se. Merittiä löytyy ja kilpailutaustaa on. Me taustaa nyt vaan jo. 185 on ennen tässä sotilaspettuna maksimissa ja toistossa 27 kertaa 100. Ja osallistuu tänään myös tähän joukkojen kilpailuun vihdyveikkojen voimaveikkojen joukkoissa. Ja nyt tää voimaveikko näyttää miten tuo 180 aloituspaino tulee. No siinä oli ainakin riittävä 90-luvulla ehkä oli päättänyt, että minähän oli painalla nostaa eikä nostaa. Ja nyt nostaa tässä 170 kiloa ja nyt eikä kunnon painetta siihen. Ja kunnon peli eikkaa sinne reilu kilpailija. Nosta! Ja nyt painaa liikkuu! 60. Niin liikkuu, ota se. Tiin rauhan mies. Ja näin. Oi, se oli helppo näköistä. Se oli sillä kohdalla. Viitasaarella rauta oli niin kevyttä, että vähän harmi kunnon puolesta, että se kisa loppui vähän kesken. Katsotaan, miten tässä käy. Mennä nyt kyllä. Ja Juhan jälkeen sitten Rantila sama rauta. Lappalainen kaurainen juuri valmistaa. Niin, joo, kyllä. Ja nyt sitten viinin ihme mies näyttää, mistä on tehty. Timo Hokkasen korotusta odotellaan, tuleeko se sieltä. No niin, ja sitten nyt kunhan kerää kunnon paine. Sehän on suorastaan nautinut. Myöskin yleisen ennätyksen. Nyt sitten. Haetaan oikein kunnolla. Eli tällä kertaa on täysillä. Poista nyt! Ajetaanko voimaa? Ei, kuulemaa! No niin, nyt otetaan kunnon happe kunnon.